Oikein hyvää tiistai-aamua. Musta on tullut savolainen. Ehkä vähän se. Se tarttuu, mutta se kuulostaa kivalta. Tervetuloa toiseen päivään Kuopioon. Nimittäin Kuopion kaupunki on kutsunut mut tänne tutustumaan heidän kouluihin. Ja mä vlogailen nää päivät täällä. I have no idea what I'm doing, but I know I'm doing it really, really well. Tosi hyvää työtä. Tää päivä alkoi yliopistossa biolääketieteiden labralla, missä mä pääsin jakamaan soluja. Se oli aika kiehtovaa ja se oli osana siis tästä vähän isompaa juttua. Nimittäin täällä Itä-Suomen yliopistossa muun muassa tehdään Alzheimer-tautiin liittyviä tutkimuksia. Siellä oli semmoinen hurja laite, millä pystyttiin seuraamaan niitä hermoja ja miten ne toimii. Ja siellä oli kauheasti vaikeita sanoja, mutta sen mä kuulin, että ihan käsittämättömän kallis laite, millä tätä tutkimustyötä tehdään. Ja se oli aika kiehtovaa. Joten mä oon siis periaatteessa ollut edesauttamassa tätä tutkimusta Alzheimerin taudista, mitä suoritetaan täällä Suomen yliopistolla, joka on aika eeppistä. Tämän jälkeen mut vietiin hammasklinikalle, joka siis periaatteessa tarkoittaa hammaslääkärin hommia. Niillä oli semmonen jättimäinen tila, se oli niinku hullu. Siis se on varmasti monille aika painajaismainen näky, kun siellä on niinku miljoona hammaslääkärikoppia, missä ihmiset voi käydä. Ja siis Kuopion kaupungin hammaslääkäritoiminta myös keskittyy tähän koulun kylkeen. Mut tosiaan mä pääsin itse leikkimään vähän hammaslääkäriä. Mulle näytettiin niitä asioita, mitä he koulutuksessaan käyvät läpi. Ja mä tosin olloni jotenkin tosi etuoikeutetuksi, kun mä tulin sinne 9 päiväksi käymään, vierailemaan ja tutustumaan. Mä pääsin suoraan siihen hammaslääkärin penkkiin ja sain poran käteen ja pääsin porailemaan reikiin sille mallinuken hammaskalustolle. Ja se oli ihan sairaan siistiä. Ne opiskelijat, jotka kertoi mulle näitä asioita ja esitteli ja piti mua kädestä kiinni, korosti just sitä, että esimerkiksi he joutuu 2 vuotta käymään siinä teoriaa ennen kuin ne pääsee siihen samalle paikalle, missä mä olin. Ja mä tulin sinne vaan 9 päiväksi käymään. Ne myös muistutti mua siitä, että ne käy tosi paljon harjoitusten kautta myös läpi sitä, että se ei ole pelkkää teoriaa. Ja mä en vois kuvitella mitään parempaa paikkaa harjoitella sitä kuin ne tilat, mitä mulle näytettiin. Mä en tiedä, miksi mä en ehkä vois harkita niinku hammaslääkäriksi ryhtymistä. Ja se on kuitenkin semmoinen ala, millä varmasti riittää niinku hommia aina, koska ihmisten täytyy kuitenkin aina hoitaa hampaita. Ja ainakin kun seuraa tätä toimintaa, miten minä muun muassa ja moni muu kulutetaan sokeria tänä päivänä, niin hammashuolto on semmoinen tulevaisuuden ala ihan varmasti. Tämä päivä on hyvin terveyspainotteinen. Nyt ollaan takas täällä Savoniassa ammattikorkean tiloissa. Täällä on siis, tää on tämmönen simulaatiosiipi, missä pystytään niinku käytännössä, tehdään käytännön harjoituksia. Esimerkiksi tää on niinku vuodeosasto. Ja tää on itse asiassa, mulla on yksi hauska fakta. Täällä on tämmösiä pussukoita. Näitä on siis kaikissa sairaaloissa mun mielestä ympäri maailman. Tommosia kansia ja noita pussukoita tuolla sisällä. Mä oon siis ollut tekemässä näitä yhdessä kesäduunissa aikoinaan tehtaalla. Näitä. Mä oon tähtänyt muovipellettejä semmosiin isoihin säiliöihin, no näitä on painettu ja mä oon käynyt läpi niitä, näitä, että onko ne hyvässä kunnossa, voiko ne laittaa jakoon, voiko niitä lähettää ympäri maailmaa. Ja se on aina hauska, kun välillä näkee TV-sarjoissa leffoissa ja nyt mä pääsen niinku tänne paikan päälle katsomaan tämmöstä vuodeosastoa. Tällaisia ne on. Moni teistä on varmasti käynytkin tämmöisessä. Ja katsotaan, mitä tämä iltapäivä täällä tuo tullessaan. Ei tää nyt ihan autenttista ole. No kyllä tää nyt aika lähellä on. Leikkaus ja synnytyssali. Joo. Voi onko takana on ihmisiä katsomassa? Täällä siis niinku tehdään, opiskelijat tekee. Joo. Ja sit tuolla tuomitaan tuolla toisella puolella. Just näin. Ui vitsi, mitä jännää olisi olla täällä. Täällä on kaiuttilat, missä kuuluu sitten kuuluu ohjeita ja potilaiden ääntä ja
Okei, okay, että se simuloi niinku mahdollisimman, niinku, että se olisi mahdollisimman aitoa. Joo. Wow. Mä kuulin just, että nämä räpsyttää silmiin ja nämä hengittää. Nämä siis eläviä robotteja vai periaatteessa? Tämä on varmaan lähimpänä sitä niinku semmoista oikeaa tilannetta. Ei tässä nyt kun ketään ihan huvikseen lähdetä leikkelemään. Mutta onko käytännön opetuksista joskus? Missä vaiheessa päästään oikeasti sairaalaan Suomessa? Heti ekana vuotena. Heti ekana vuotena? Okei. Okay. Kun mä oon katsonut vaan niinku Grey Anatomia ja siinä ne kanssa vaan lähetetään sinne ja ne heti hoitaa niitä hommia siellä leikkaussalissa. Joo, no leikkaussaliin päästään vasta sitten myöhemmin. Myöhemmin, okei. Okay. Se on joku kolmannen vuoden. Okei. Okay. Kauan tämä koulutus kestää sitten? No kätilökoulutus kestää 4,5 vuotta, mutta sitten sairaanhoitaja tai lääkistä 3. Toi on raskaan oleva nainen, synnytysnainen. Kyllä. Tuleeko putkahtaako sieltä vauva ulos? Niin kuin tässä simulaatiossa. Sieltä se tulee. Oh, okei, okay, sitä ei voi näyttää ja se on niinku toi. Niin, sinne omat nuket. Omat nuket. Cool. Voi vitsi. En olisi uskonut ikinä näkeväni. Tää on se tila, missä ne käy läpi noita toimenpiteitä ja harjoituksia, mitä ne tekee noissa luokkahuoneessa. Eli jokaisessa huoneessa on tommonen peili, minkä taakse voi mennä katsomaan. Sieltä luodaan tietokoneelta simulaatio. Se kaikki kuvataan, ja siellä on ihmisiä, jotka antaa myös ohjeita, huomautuksia, välikommentteja. Tämä on tehty mahdollisimman aidon tuntuseksi, jotta tämä simuloisi sitä aitoa tilannetta. Ja mä en olisi ikinä uskonut, että on olemassa jotain robotteja, tai semmoisia, jotka värisee ja tärisee ja huutaa kivusta, ja että se olisi jotenkin niin aidon tuntuseksi saatu. Mutta toisaalta, kun sä mietit sitä järjellä, niin totta kai se pitää niin mennä, että sä opettelet sen mahdollisimman aidon tilanteen mukaan. Ja sit tuossa tavattiin muutama ensihoitaja, opiskelija, sanoi, että se on tosi tärkeää, että täällä on niinku turvallinen ympäristö, missä sitä voi harjoitella niin pitkä, kunnes on itse tosi varma tai satavarma siitä, että selviytyy siitä tilanteesta, kun se sit joskus tulee oikeasti eteen. Ja tosiaan ne kuvailee ne tuolla, siellä on monta kameraa ja sitten ne käydään kaikki läpi täällä semmosena palautekeskusteluna. Aivan upeeta, siis en tiedä, että tällaista on. Tää on varmasti niinku paras tapa oppia näitä asioita. Ja tietysti näin niinku normaalina kansalaisena sitä vaan miettii, että no se on itsestään selvää, että apu tulee paikalle, mutta se työ, minkä nämä ihmiset käy läpi sen eteen, että ne voi joskus turvata meitä, on ihan järjettömän suuri. Ja päivä on pulkassa. Voi juma, että oli siistiä. Siis ne simulaatiotilat, mitä mä näytin, mä pääsin näkemään, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Siellä oli tilanne, jossa 112 soitettu apua, ihminen makaa kotona, sieltä tulee ambulanssihenkilökunta ja hoiti homman kotiin ja niille annettiin ohjeita ja kerrottiin ja sitä kautta niinku seurattiin sitä, että miten ne suoriutuu siitä tilanteesta ja otettiin varmaan virheitä ylös, mitä oli, en mä tunnistanut mitään virheitä. Mun silmiin se näytti tosi ammattimaiselta. Mä olisin ollut varmaan ihan tyytyväinen, jos mä olisin saanut sellaista kohtelua. Se oli upeeta nähdä siis, tommonen simulaatiotilanne. Siis onks mitään parempaa tapaa oppia tota? Ja samalla pääsin myös seuraamaan vierestä, kun oppitunnilla seurattiin kahden opiskelijan tapaa selvittää muun muassa iäkkään ihmisen diabetes 1 sairastavan verensokeri ja miksi se heittelee. Ja siis kaikki nuo asiat tuolla yhdessä siivessä. Siellä oli koko ajan ristiinrastin erilaisia tunteita, mitä pääsi vähän katsomaan ja vakoilemaan. Mun silmät avautui. Ja siis se työ ja kaikki se niinku opetusmetodit, ei se olekaan enää sitä. Luetaan kirjasta ja no, sit lähdetään tuonne kentälle oppimaan, vaan se käydään kaikki huolella ja tarkkaan läpi tuolla simulointiluokissa. Mä pääsin myös tutustumaan ammattikorkeakoulun opiskelijakuntaan Savottaan. Ne esitteli ne tyypit mulle kaikkeen, mitä niillä on. Niillä on muun muassa Kauppakadun improbatuuri, joka on iso tapahtuma, mihin kerätään siellä. Pelaillaan kaikki pelejä ja kerällään haalarimerkkejä. Ja tietysti mä oon aina ollut vähän silleen sosiaalisesti rajoittunut. Ja tommoset niinku yhteiset riemut ja menot on aina vähän pelottanut mua.
Mut täällä ainakin hekutettiin sen puolesta, että ne on niinku kaikille kivoja ja siellä on muutakin tekemistä kuin esimerkiksi vaan bailata läpi yön, kerätä niitä merkkejä ja saavutuksia pelkästään baarikierroksilla, joka oli mun mielestä ihan positiivista. Savotta myös muun muassa mahdollistaa sen, että jengi voi hakea töihin, jättää omia CV:tään esille ja välittää siis duunia niinku opiskelujen ohella. Ja sit niillä oli myös tämmönen sykettä liikunta kamppis, missä sä maksat kuukausimaksun tai lukukausimaksun ja sä pääset sillä salille käymään erilaisilla ohjatulla tunneilla. Siellä on zumbasta johonkin ihme joogaa, mitä ne selitti mulle. Siis miljoonia erilaisia etuja, mitä saa kun liittyy siihen. Ja se oli niinku aika tsemppaava ja kannustava meininki. Ja jos totta puhutaan, niin tämmönen hieman sosiaalisesti rajoittunut ihminen voisi saada siitä jopa jotain irti. Uskokaa tää älkää. Kiitos Kuopio. Oli kyllä kivaa. Mä tykkään tästä paikasta. Tulin ravattu vuosi sitten aika usein. Mä tein itse asiassa aika paljon videotakin täältä, jotka ehkä muistaa. Tää on tosi kiva paikka ja oli tosi kiva olla myös kouluissa käymässä. Suuri kiitos molemmille tahoille. Itä-Suomen yliopistolle ja Savonian ammattikorkeakoululle. Oli kivaa. Tämmösiä mahdollisuuksia ei kauhean usein tuu kenellekään. Että pääset vaan yksinäs katselemaan, että millaista on jossain koulussa. Ja noin läheltä. Mä pääsin siis konkreettisesti kokeilemaan monia asioita. Ja mä todella toivon, että tää video on monille teistä informatiivinen tai silleen, että te saitte tästä jotain sellaista irti, mitä te voitte joskus tulevaisuudessa miettiä, jos teillä tulee mieleen, että mitähän mä voisin ehkä tulevaisuudelta niin haluta. No okei, toi näytti aika kivalta ja mielenkiintoiselta, mitä Eetu teki ja kävi kattelemassa, koska mä olisin tarvinnut tällaista opastusta silloin, kun mä lukion olin päättämässä, koska periaatteessa mä olisin voinut ihan hyvin lähteä kouluihin, mut mua pelotti se, että mä en tiedä, mitä mä haluun, ja siis mä en tiedä, mitä mä haluun, joten... Joo. Nyt odottelemme junaa kaikki täällä suomalaiseen tuttuun tyyliin. Leppoisasti kylmällä laiturilla odottelee. Vielä olisi melkein, siis mä tulin tähän tasalta. Ihmiset on täällä 10 minuuttia ennen jo täällä tuiskussa, mutta niin olen minäkin. Ja takas kotiseudulle Vantaalla. Mitä jäi käteen? Muutama oikeesti ihan sairaansisti kokemus. Todennäköisesti en koskaan tuu saamaan mahdollisuutta hampaiden poraukselle. Se oli ehkä tämän päivän yksi kohokohdista. Koska olisiko ne opiskelijatkin sanoa, että nekin joutuu 2-3 vuotta käymään, kun ne pääsee siihen vaiheeseen, kun meikäläinen vaan porhaltaan paikalle. No niin, otapa tosta pora käteen ja tee duuni. Kertokaa mulle kommenteissa, että mitä te luulette, mikä homma sopisi mulle parhaiten. Olisiko se hammaslääkäri, olisiko se kätilö, tai ihan mitä tahansa muuta, mitä mä oon nyt tästä 2 päivän aikana käynyt tutustumassa. Mitä te luulette, mikä sopisi mulle parhaiten, kertokaa kommenteihin, oliks mikään näistä semmonen, mistä te voisitte innostua. Ja mä toivon todella, että tästä jäi teille käteen semmonen kipinä, että joku kaunis päivä, kun te mietitte näitä asioita, teette päätöksiä, niin nää on teidän siellä takaraivossa, että mietit, ai niin, Eetu näytti niitä juttui, tuli aika siistiä, voisi hakeutua tonne. Kaikista huolimatta, kiitos teille, että katsoitte, kiitos Kuopio, että kutsuitte. Nähdään taas ensi videon parissa, se on. Moi!